Oli, tää oli tässä. Moikka. Ai ai. No se on ollut aina semmoinen juttu peruskoulusta asti, että haluaa näyttelijäksi. Se oli aina vähän salaa semmoinen toive, koska sitten mä koin taas sen, että jos silloin sen sano ääneen, niin sitten oli silleen, että no jaa, että kuka sakekaan nyt se paskeri sitten sille päähän, että tässä on nyt meidän suuri taiteilija. Mulla on vieläkin semmoinen ehkä siinä, että jos joku kysyy, että mitä sä teet, niin sitten jotenkin sanoo, että mä haluan tehdä sitä niin kuin työtä ja mä nautin siitä työstä, mutta siitä puhuminen semmoisenaan, niin se on jotenkin ollut kahden vaikeet. Kylläpäs menee nyt tämmöiseen niin kuin terapeuttiseen. Jos voi mennä tämmöiseen niin kuin intohimopuolelle, niin avantouinti. Siitä mä nautin aivan mahdollisesti. Siis se sytyttää ja saa tuntee olon eloisaksi ja vireäksi. Päivä lähtee semmoiseen käyntiin, että ei ole mitään semmoisia vastoinkäymisiä, mitä se panssari ei sitä niin kuin kestäisi.